Hei kaverit, tulkaa! Mut missä on se orava? Mä oon täällä. Ai, siellähän sä oot. Ettekö se taju, että mun pitää mennä kotiin jo? Ai, pitikö? Joo, mun, koska meillä on ruokaa. Ai niin joo. No minkä te? Mennään siksi aikaa johonkin muualle. Joo. Okei. Moikka. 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 Mistä liito-orava on taas? Anteeksi. Liito-orava? Et voi aina olla myöhässä. Minun on aika mennä syömään. Miksi kaikki lähtevät juuri yhdeltä syömään? Niin. Kaikki Silloin pojat. No silloin on minullakin yleensä päiväruoka. Ja Mutta minulla, vanhempani odottavat ennen kuin tulen kotiin. Viemmässä kai. Ja. Ai, saatko olla niin myöhään? Söin juuri 12 ennen kuin tulin tänne. Minäkin. Ja minä. Pitäisiköhän munkin mennä ihan kohta syömään? Ja mun. En ole varma, pitäisiköhän mun. No, mun ei ainakaan, koska vanhemmat ei ole soittanut. Niin. No, ajattelin, jos kisa menisi nyt siis uimaan, niin, tai ei uimaan, koska sä tykkää uimisesta. Mä tykkään. Jos sä menisit nytkin kissa uimaan, niin kun syömään, niin me muut voitaisiin mennä uimaan. Okei, mä tuun sit Niin mä en tykkää vedestä. Et sä mene syömään? Eni. No. Paitsi kyllä mä vähän sen tykkään. No, jos mä menen nyt syömään tai kotiin. Jos mä menen nyt kotiin. Ja. Ja moikka. Moikka. No, mä menen nyt uimaan. Ja. Moikka. Moikka. Mekin tullaan. Ai, tulkaa. Nom, tämähän on hyvä. Mistä sun äiti sai tämän reseptin? En mä tiedä, mutta pitäisikö meidän nyt mennä tyttöjen kanssa sinne uimaan, kun ne soitti äsken, että ne menee uimaan. Okei, me mennään. Joo. Onpas tämä hyvä. Pitäisikö mennä meidän jo uimaan, kun tytöt sanoivat, että tulkaa sitten uimaan. Niin, mennään jo. Jipi, tää vesi on ihan sikalämmintä. Niin onkin. Miksiköhän täällä on vaahtoa? Onks tää jotain merivettä? Varmaan. Mä sukellan. Hei, täällä on kymppi. Löysitkö sä kympin? Ei, kun se oli puu. Noniin. Pitää mennä hakemaan muut. Ja. Nehän on jo tuolla vastassa. Niin. Nekin on jo tuolla vastassa. Mennään äkkiä. Moi! Moi. Eikö teidän pitänyt olla rannolla? Vesi oli vähän liian kylmää. Tai olisi kyllä aika lämmintä, mutta sellaista, että siellä... ei pystynyt uimaan kauaa. Niin. Mä luulin, että olette siellä kauemmin. Että saatais odottaa 57 tuntia. Älä nyt! Ole kunnolla. Mikä teillä niin kauan kesti? Me syötiin ja käveltiin. Niin. Tai no... Eiköhän me lähetä jo. Niin. Mennään. Mentäisiinkö Apilasaareen? Joo. Mennään. Missä liito-orava on? Se on aina myöhässä. Siellähän myöhässä. Joo, mennään nyt sinne Apilasaareen. Ja. Täällä Apilasaaressa on todella paljon apiloita. No niin, täällä on ihan sikana apiloita. Odottakaapas hetki. Minä menen keskustaan. Hei kissa! Tuletko vaimokseni? En todellakaan tule sun vaimoksi. Okei, mä vien tämän takaisin.
todella typerää kysyä tällaista noin nuorelta. Niinpä. Hei, ottakaapa se. Voidaanko tämä? Dot, oot tyhmä. Lilli, tuletko veimoksi? En todellakaan, lopeta nyt. Mä oon vasta 8 vuotta. No en nyt. 10, joten lopeta toi kysely. Heippa. Haluatko tulla vaimoksi? En ikinä. En ikinä. No niin. Pitäisiköhän mun lähteä kotiin? Kello on nimittäin jo 5. Hei, katsokaa, liito-orava menee keskusteluun. No, mä menen ainakin jo kotiin. Jee, löysin vaijerin, menen siihen. Jippii, mut kissat ei oo niin korkealla. Jippii, mut kissat ei oo niin korkealla, kuuletko Jippii? Mä jään kiinni. Hei, mäkin haluan koittaa. Mäkin. Jippii, tää on ihan... Au, ei se kevää. Nyt on minä. Auts. Minä menen. Hei, Bravon! Voisit tulla jo alas, niin kuin tulitkin. Mennään nyt jonnekin muualle. Mä menen ainakin jo kotiin. Huomenna on koulu. Joo, niin myöskin. Moikka! Mä menen... Hei, mennään samaa matkaa. Okei.